Täällä puhuu Teppo Fränti. Arvoisa juhlayleisö, terveiset täältä minun ja Riston kotisaunasta. Kaukaa median myllytyksestä ja panttivankeudesta. Tässä levättyäni minulla on ollut aikaa muistella ja maistella holoa. Toisinaan nuo kauheat muistot holon öistä palaavat mieleeni. Yritän ryömiä karkuun, liskoja, tissejä, kaikkialla. Vain Riston vahvat käsivarret pitävät minut leirissä. Jottei kauheat kokemuksemme unohtuisi maailmalta, olemme päättäneet Riston ja Kallionhovin kulttuurisäätiön kerran jakaa vuosittain vuoden hostage eli panttivanki Luk-palkinnon. Tänä vuonna tällä palkinnolla palkitaan Roope Pirhonen ja Temppu Kupiainen. Paljon onnea minun, Riston ja kaikkien ystäviemme puolesta.